mitäs täällä tapahtuu? Hei, hei, hei. No joo, joo. 2 euron panoksella. Pienissä moksuissa. Näin! Mikä se on se oikea peli? Mikä on oikea peli? Mikä on oikea peli? Mikä on oikea peli? Ja katsokaa, kun puiltaa. Nyt on. On. Viikonloppu fiilikset. Lykkätil kaikille peleille ja ottakaa aivan sikamaisia voittoja. Minäkin otan täällä. Siis karka on ihan tulessa. Ei mitään järkeä.